Oikein hyvää päivää kaikille ja tervetuloa takaisin tänne Karhuvaara karjatilalle. Kalkkihommat, no niinpä tietysti. Kalkkihommat jääköön nyt hetkeksi. Tehdään se sitten, kun lumi on sulanut. Oishan se pitänyt arvata, että näin tässä tulee käymään. No, sellaista se on. Ei välitetä siitä nytte. Viedään tää takaisin tonne ja noi pitäisi siirtää tosta pois eestä. Ootellaan sitten, että lumet sulaa. Sen verran on lyhyt akse, tai aisa, että kääntyy aika rivakasti. Noin. Se jääkö sinne odottelemaan ja mitähän me sitten keksittäisiin? No, tossa on piikit valmiina ja kaikki, niin ajetaan tää vaikka tonne talliin. Vähän meinaa luistaa. Noin. No, täällä ainakin sitten ruokaa pitää tehdä ja olkia laittaa. Ei, mulla on valmettia tässä. Missä valmettia? Täällä, kaupalla. Niinhän se olikin. Ajellaanpas valmetti takaisin sitten kotiin. Tässä kohdassa tulee aina toi FPS-droppi. Mikähän siinä voisi olla? No. Eipä se ole hirveästi vaikuttanut noihin nauhoituksiin. En nyt hirveästi lähtisi sitä hätäilemäänkään. No niin, taas ollaan täällä. Valmetti on kotona. Oi, kun vähän. Mennään vähän puskea. Ei tota tonne saa kyllä, mutta laitetaan se sitten vaikka tänne. Missä se on monta kertaa aikaisemminkin ollut. Noin. Sitten ajetaan. Noille tarvitsis keksiä joku paikka noille kasseille. On vähän valkoinen tämä traktori. Noin. Onneksi lumisade on lakannut, niin me päästään rauhassa tekemään ulos tätä meidän. Tätä. Ruoan laittoa. Noin. Aloitetaan ihan ensimmäisenä vaikka tästä paalista. Siellä on pari tuhatta litraa, niin noin, tiputetaan se sinne. Sitten yksi kokonainen heinäpaali. No, kylläpäs nytte on liukasta. Se olisi kiva, että tässä saisi niinku mahdollisuudet, että pitäisi laittaa ketjut näihin traktoreihin. Kun tulee talvi, niin pysyisi ehkä vähän paremmin toi hallinto. Eli siellä on nyt noin 10 000 litraa. Sitten olkipaali. Tuo
tosta noin. Ihan lumet häippäs. En silti vielä lähtis tota... Ai tässä on vaan 3000 litraa. No ei se mitään. No sinne meni hyvin sopivasti kaikki. Sit säilörehuu vielä. Yhden paalin verran. Ainakin yhden paalin verran. Katsotaan paljon se. Miten noi tasot menee tossa sitten? Joo, kyllä sinne voisi laittaa. No paljon siellä itse asiassa on ja... 19 000 litraa, no se riittäkö? Se riittäköön meille, tai lehmille nytte. Sitten meidän pitää sitä olkea laittaa niille lisää. Noin. Tohvittava, että se tolle toiselle puolelle kaataa, vaikka ruoka on toiselle puolelle. Noin. Paljon niillä on nyt? 32 000 litraa. Sen luulisi riittävän. Onks muuten mitään? Säilörehu me myytiin jo. Eipä oikee oo mitään. Mitä myydä? Tai mitä kannattais myydä? Sä oot nyt seinässä jumissa. No. Meneehän nyt nätisti sinne kulmaukseesi. Noin. Sitten vielä oljet noille. Ja sit aletaan ostelee noit säkkejä johonkin. Meillä olisi kyllä tosiaan... Älä... Viitsi. Ihanko tosi? Ei ollut vaikea. Tuolla alhaalla olisi kyllä tila, että sinne voisi laittaa jonkun pikku vaja, johon noi säkit voisi sitten laittaa. Sen ei tosiaan tarvis olla mikään iso. Mä ois itse asiassa... Onks tää mitään kivaa? Ei ollu. Kattoo sen itse asiassa nyt. Täällä tosiaan on tilaa. Tänne kulmaukseen vois laittaa jonkun pikku vajan. Tämmönen olisi tietysti yksi. Se olisi läpiajettava. Vähän turha iso ehkä. Mut tää nyt olisi oikeastaan ihan hyvä. Ah. Sorry, meinas unohtui, että siellä oli kaksi paalia. Lampailla on ruokaa hyvä. Tuottavuus, joo. Onks meidän villaa? Meillä on villaa. Ei siitä nyt mitään hirveitä rahoja tuu saamaan, mutta... Vähän kuitenkin.
lehmät ammuu, että tänne sitä olkea. Se on ihan hyvä määrä. Mun pitäis saada 2 pussia tota lannotetta kerralla. Kun on toi paino tuolla takana, niin katsotaan miten onnistuu. Oho. Vähän taittu liikaa. Mähän olisin voinut laittaa kyllä tännekin ne oljet, mutta oljet ku noi säkit, mutta ei, en laita. Sitten lähdetään kalkkia kuljettelemaan. Onneksi ei toi laki tehnyt temppuja. Kun sä aina ton automaattisen latauksen kanssa, niin se vähän saattaa temppuilla. Noin. Täytyy seuraavaa kerran tulla tosta lyhyempää reittiin. Onks lehmiä muuten paljon maita? Vaan siellä. Otetaan äkkiä se tosta kyytiin. Oho. No se sattuikin sopivasti. Kaikki tulemaan sinne. Saisinko minä kaikki 3 säkkiä nyt kerralla? Voi olla vähän haastavaa, mutta kokeillaan. Tosta toi. Tosta toi. Nostetaan ja en mä usko, että ne niin paljon painaa. Oho. Helpottaa tietysti, jos osuu kohilleen. No, voi hitsi. No. Sitten vaan toivotaan parasta, että toi yksi äkki pysyy tossa. Hirveen hyvältä ei näytä, mutta kyllä se siinä sen verran pysyy. Kun en ajais tälleen niin heiluvasti, niin saattaisi jopa paremmin pysyäkin, mutta onneksi se pysyy nyt ainakin tänne asti. Otetaan vielä, kun käännytään tonne, niin lähemmäs noita. Ui vitsi. Mä arvasin. Ei jos pitänyt alkaa säätämään. No. Se meni kuitenkin ihan ok. Noin. Nyt ne on nätisti siellä. Mitähän muuta?
Koskas muuten maito oli parhaimmillaan? Lokakuussa. Sen hinta on nyt niinku 1300. Se on niinku parhaimmillaan. Maito. Nyt hinta on 1386. Okei, mennään myymään. Otetaan ilo irti rahasta. Täytyy muistaa ostaa se painepesuri tänne. Meinaan sitä me tarvitaan. Sieltä oli tullut tosiaan hyvä kommentti, että toi liete pitäisi siirtää tonne. Säiliöön, niin olisi se fiksun pitänyt tajuta, että siinä on toi purkamisen merkki, mutta kiitoksia vaan, kun kerroitte, että täytyy miettiä, että josko se onnistuisi. Mut mä ajelen hei sinne kaupalle, niin nähdään ihan kohtaa, jos sen aja ojaa. Täällä ollaan taas. Tästä pitäisi tulla ihan kivasti. Ei täällä on tän, toi ois kyllä niin bossi, mutta ei. Ei oo rahaa. Lietesäiliöt. 8,2 tonnia. Mut meneekö siihen meidän maitokärryyn muuten? Joo mä tiedän. Siihen menis kyllä lietettä. Mutta jos me... Ei me sitä nyt myydä. Se on muissa toi. Ei vaan täällä. Tämmönenkin toisaalta. Sinne menis maitoa. Katsotaan tuo rahamäärä ensin. Ai, siellä on vielä 12 000 litraa. Missä se oli? $25,000. Aika kallista. Me saatiin aika hyvät rahat. Meillä on yli 100 000 fyrkkaa. 53,000 euroa maidosta. Kyllä noi lehmät vaan maitohommi kannattaa tehdä. Mut nytte antaa lehmien tehdä tonne lisää maitoa ja me mennään nukkumaan ja herätään 8 aamulla. Ai hitsi, mulla on muuten täältä. Tää pitää nyt pistää. Sammuta. Täällä ei niinku mitään. Ja lisää lunta. Mut nyt kun ollaan, meillä on se yksi traktori kaupalla, niin... Oho. Ei. Ei. Miksei voinut tulla... Miksei tää voinut tippua vaikka 100 000 euroon? Oho. Tää toisaalta olisi hyvä. Me voitais käyttää tätä lannoitukseen ja sitten tarvitsisi erikseen noita... Vaihdella noita pusseja. Mutta katsotaas nyt. Tuo oli milk trailer. Aika iso. No 9 000 paaleja tekee. Ei kannata maksaa 300 000 siitä. Tää olisi kyllä toisaalta pystyä sitä lietettä siirtelemään tällä. Tää on 25 000.
Siihen mahtuu kyllä aika paljon enemmän. Uusivat 1000 kuutiot. Kapasiteetti. Houses, joo, toi on ihan hyvä. 24 kuutiot menee sinne. Katsotaan, että saataisko me ehkä saadaan kiinni tohon. Ai niin, mulla on tää. Mä vihaan näitä trailereita, jos on toi. Niin. Ei saada kiinni. No. Mä ajan tän tonne, haen ton sit takasi. Niin näemme pian. No niin, aletaan saapua. Katsotaan miten toimii vai toimiiko ollenkaan. Sitten mun pitää muistaa ostaa se painepesuri. Ui ui ui, no niin sinne meni. Voin sanoa, että tossa olisi oikeassa elämässä tapahtunut pikkusen enemmän vauriota kuin pelissä. Mutta onneksi on peli. Ei. Alko se täyttämään. Vitsi, että säikei. Saa lehmät tehdä ihan rauhassa sitten lisää lietettä, niin tänne me saadaan sitten. Ehkä. Eikö tästä pysty muka täyttämään? Ei. Voi vitsi. Tässä niinku aloita täyttö. Ei tapahdu mitään. Elikkä ei onnistu tällä. No. Täytyy pitää tää sitten tuolla ja... Siitä sitten vaan käyttää sitä. Sitä, että... Saadaan tota peltoja lannotettu. Sitten lehmät varmaan kaipaisi vähän ruokaa. Noilla on ihan tarpeeksi, kun tässä ei oikeasti ole mitään muuta kuin noiden lehmien ruokintaa ja niin edelleen. Vähän mielenkiintoista tää talviaika näin. Huomasin muuten, että meiltä alkaa muuten säilörehu loppumaan. Upsista. No, sitä pitää tehdä sitten reilusti lisää. Mulla olisi se lannan levitin kyllä nyt käytettävissä, että... Tai siis ei ole käytetty, sehän mä oon sitä ostanut, mutta... Mulla olisi mahdollisuus ostaa se. Mut haluanko mä ostaa sitä vielä? Tuonne kuitenkin mahtuu sitä lantaa ihan hyvin. Vai säästäisinkö mä rahaa, että mä saisin uuden tehokkaamman traktorin?
mihin mä tarvin tehokkaampaa traktoria? Mulla on toi massikka. Se riittää meille toistaiseksi ihan hyvin. Mutta yksi asia, mihin me voitais säästää, niin olisi puimuri. Se voisi olla semmonen, että... joka voisi olla seuraava hankinta. Ai niin. Mehän katsottiinkin tää jo. Mitäs kannattais muuta hankkia? Mikähän olisi semmonen, mitä kannattaa? Nyt on helmikuu. Katsotaan sitä kalenteria vähän. Huhtikuussa se alkaa se ruoho kasvamaan, mutta jos me saatais toi lumi pois, niin... maaliskuu olisi varmaan aika sellainen... hyvä. Semmonen hyvä aika vetästä tosta vähän ruohoa. Kyllä me pärjätään. Meidän pitää oikeesti vaan niinku... pitää... jos me 2-3 kertaa vuodessa pystyttäis leikkaamaan toi... niittämään ruoho. Niin meidän... pitäisi... Pitäisi 4 aalia per niittoni saada tohon sivuun 12 paalia. Niin se riittäisi noihin lehmien ruokaa vuodeksi. Mut lehmätkin lisääntyy tietysti. Itse asiassa montas meillä on? 1, 2, 5, 6, 8, 11, 12, 13, 16 ja 19 lehmää. Nämä lehmät lisääntyy siis. Eli ne tarvitsee enemmän ruokaa. Pitäisikö meidän siirtää nämä tänne? Noukintavaunu hankkia. Meillä on nyt kuitenkin ihan hyvin rahaa. Me saatais niinku... tämmönenkin. Se on 86 tonnia. Ei me varmaan ihan niin paljon tarvita. Tätä ei oteta, koska siinä on tuo leikkuri edes. 23 000 litraa. Tää voisi olla kyllä vähän parempi. Niin me taidetaan muuten tehdä. Joo. Järjestelläs nää uudestaan. Missä on? Täällä on tää. Niin sitten meidän tarvii kyllä miettiä sitten, että no mulla on se yksi kauha tuolla, että sillä me saadaan sitten sitä säilörehua sieltä kyllä pois. Noin. Sitten toi vielä tosta ja säilörehu paali.
Tähän tosiaan niin saa aika hyvin tota. Ruohoa sitten pakkautumaan. Niinhän me tehdään nyt. Uusia suunnitelmia. Näin talvella tulee hyviä ideoita. Ja sitten kun ensimmäiset tota kerrat sitten laitetaan niitä tohon, niin todetaan vaan sille, että ei tää mennytkään ihan niinku Strömsössä. Ja sitten korjataan virheet. On vähän ahtaat nämä kuvakulmat täällä. Mahtuisiko tää kääntyy? Mahtuu, hyvä. Joo, tänne. Niinhän me tehdään. Ja jos me niin tehdään, niin mehän emme tarvitse sitten enää sitä pyöräpaalainta. Noin. Joten me voimme myydä sen. Nyt ennen kuin mä unohdan. Se painepesuri. Mihinkään sen laittaisi? Tässä on kaikki muutkin tämmöset. On vähän hyvä tälleen nollakelissä pestä, mutta pestetään vaan, että toimii. Eli pyöräpaalaimesta, paljonhan me siitä saadaan? Tuolta toi. Oho. 50 tonnia. Eli me saadaan sillä se meidän noukintavaunu. Hyvä. Tuolla. Tää on siis kyllä ihan hyvä paalainen, ei siinä mitään. Me voidaan hankkiutua siitä eroon. Nähdään kaupalla. Kohta saadaan rahnaa. Täytyisi varmaan muuten korjauttaa se samalla. Missäs täällä olikaan se? Tossa on toi piste, mutta missähän täällä on se piste, että mistä, mihin voidaan myydä? No, ei sitten korjauteta. Paalaimet myy. Kiitän. Noukita vaunu. Nyt meillä toisaalta riittäisi tähänkin rahat heittämällä. Meiltä menisi periaatteessa vaan 20 tonnia siitä, mitä me mietittiin aluksi. Tuossa on 47 ja tässä on 26. Joo. Ei, että tää on kyllä aika iso. Mä en tiedä, mahtuisiko se sinne meidän 75. Hitsi, nyt tulee valinnan vaikeus. Ootas nyt muuten. Se säilörehun myyminen on sitten muuten haasteellista. Ja tää on. Otetaan tää 23 000 litraa, niin säästetään vähän rahaa. Noin. 98 tonnia on vielä rahaa.
lannan levittimenkin saais. Ai se on tuolla on se piste, just niin. No. Tiedetään sitten seuraavalla kerralla, jos tullaan myymään jotain. Lukas nytte. Minullakin on menoa. Täällä jaksa koko päivää roikkua. Ja takaisin Home Sweet Home. Laitetaan tää vaikka siksi aikaa tänne. Mä tiedän, että siellä olisi, mistä me paalain otettiin, niin tilaa. Noin. Hyvä. Tot pitää muuten vähän pehmentää sitten, kun lumi häviää. Au. Lehmien ruokatilanne hyvä. Lampaiden ruokatilanne hyvä. Onks siellä paaleja vielä? On. Eli me voimme siirtyä maaliskuuhun. Lehmien maitoa. Sinne mahtuu vielä. Lietettäkin mahtuu. Hyvä. Meidän piti tässä jaksossa siis kalkkia levittää, mutta se nyt vähän jäi. Sellaista se välillä. Noin. Vedetään tällä lailla. Upsista. Meni vähän nopea. No, 8 on kello. Hyvä. Lumet häviää. Aika kiva tämmönen sohjo. Sohjolumi tässä. Paljon tän kapasiteetti on? Tän meidän kauhan. 1000 litraa. Niin. Ei. 2000 litraa. Olkia teillä ei ole, mutta ruokaa on vielä 11 000 litraa, maitoa teillä on... Maito on 11 000 litraa, ruokaa 13 000 litraa. Mä tässä mietin, että... Mikähän olisi muuten järkevin ratkaisu, jos mä ottaisin tänne laakasiilon? Onks tää muuten mitään tarjouksessa? Ei. No sen tästä tää fentti, mut... Tulis aika kalliiksi. 127 tonne, et sit sais kannattava. Niin tänne jos mä laittasin laakasiilon. Mulla on tuolla siilo kyllä. Mä voisin osan laittaa sinne ja myytävä sitten. Tänne. Miksi nää on kaikki tällaisia... Hyi. Manureppit. Mut toisaalta... Ärsyttävää väliltä. Hirveen kokoisia nää jotkut laakasiilat. Nää on niin ärsyttävä. Kun ne ei pyöri kunnolla. Periaatteessa tää nytte menis tästä ihan hyvin, jos se laittais tohon. Maasto vaan muokkautuu ihan päin. Peetä. Jos se laittaa näin päin. Just niin. Joo. Eihän siinä. Ottaa vähän
tasoitetaan ja... Tasoitetaan tuosta noin ja sitten vähän pehmennetään. Eipä toi nyt niin hirveen paha oo, mutta... Kuitenkin jos sais vähän silleen nätimmäksi tonne. Nyt sieltä pääsee hyvin ulos ja... Nyt se on vähän tolleen... Täytyy tehdä tuolta päin sit aina, niin... Eihän se kaunis on, mutta en oo minäkään. Hankintoja on tullut tehtyä taas ja 73 lammasta, herranen aika. Nehän alkaa tekee meille rahaa. Maaliskuussa olisi lannoitteista, saisi hyvät hinnat ja 357. Taas on melkein. Toi pysyy aika hyvissä hinnoissa. Sitten villa alkaa lähestyä. Meillä on vasta 2800 litraa. Kohta me päästään sitten testaamaan tuota meidän laakasiiloa ja sitten tätä meidän toista siiloa täällä. Ja tietenkin meidän uutta noukintavaunua. Se oli siellä toisessa varastossa. Mutta eiköhän pistetä jaksopakettiin tästä ja minä kiitän kaikki, jotka tulitte katsomaan tätä toimintaa täällä ja me tosiaan nähdään sitten taas seuraavassa jaksossa, joka tulee sitten kun tulee. Mä haluun katolle. Katolle. Ehkä mä en pääse katolle. Mutta muistakaa pistää tosiaan kanavaa tilaukseen peukkuun videolle, niin... Katsotaan miten sitten seuraavassa jaksossa kehkeytyy toi siilotoiminta ja niin edelleen. Eihän se tosiaan kaunis oo, mutta... Tässä mihinkään missikin se ohi olla menossa. Mutta näin kuvia tunnelmiin, niin vesi kiittää ja... Toivottaa kaikille oikein mukavaa päivänjatkoa ja se on moro!